On muuten hieno päivä taas tänään. Mulla oli semmonen pieni homma tossa, ulkohomma, ja sain sen just valmiiksi. Aurinko paistaa ja sininen taivas. Eikä täällä lämpöäkään. T-paita päällä sai tehdä työtä siellä, et auringos. 15 astetta näyttää olevan mittari tässä varjossa. Ei se paha oo. Joo. Hieno päivä oli ja hommat tuli taas tehtyä. Näyttää, että täällä on postilaatikossakin jotain tullut. Jätetty tähän kansi auki tämmönen paketti. Pitääkin mennä kattoo, mitähän täällä on. Tai mä taidan jo tietää, mikä tää on tästä koosta ja muodosta ja painosta. Joo, tämmönen paketti oli tullut ja... Katsotaan tässä nopeasti, mitä täällä paketissa on. Ja mun täytyy lähteä kohta tonne kattoon taas uutta hommaa. Pitäis mennä 4 aikaa ja no tässä on nyt vielä aikaa vähän. Mitä täällä on? Tää on muuten tullut tuolta Amazonista tilattu. Ei oo Kiinasta, et kyllä ihan Kanadasta on Torontosta tullut tällä kertaa. Tossa on muuten tommonen luke, et vedä tosta auki. Tulee vähän ruotsalaiset paketit mieleen tosta, kun revitään tolleen. Joo, mikäs täällä? Ei ole puhelinluettelo. Siinä on kuitti. Täällä on tämmönen iso kirja. Totta kai se on jotain tekemistä näitten vinyylilevyjen kanssa. Tää on tää Goldminein viimeisin painos. Tässä on updated nämä kaikki tiedot, mitä tässä on. Tässähän on, tässä on oikeasti aika paljon kaikkia muutakin tietoa näistä levyistä, mutta mitä tää on tarkoitettu, niin tässä on hintatiedot kaikista levyistä, vinyylilevyistä, jotka on yli 10 dollarin, niin kuin maksaa yli 10 dollaria tänä päivänä. Tai voisi pyytää, jos myiset. Täältä voi katsoa jokaisen artistin, minkä sen arvo on, mikä levy ennen kuin ostaa tai tilaa esimerkiksi jostakin. Ja nämä on melkein, nämä on kaikki, täytyy olla Near Mint, mikä on tota, se on käytetty, mutta se on niin lähellä uutta kuin voi olla, että nämä hinnat perustuu siihen. Tässä ei ole semmoisen huonokuntoisten, jotka rähisee ja rätisee, niin kaikki nämä hinnat on tässä semmoisia, mitkä on todella hyvässä kunnossa. Ja nämähän on vissiin, tämä Goldmine on se, mihin se koko juttu perustuu, että kuinka luokitellaan se kunto niissä levyissä. En tiedä, kuinka moni on tuttu niiden kanssa. Täällä on muuten paikkoja, mistä voi tilata. Ja... Niin, mitäs tässä oli? Tuossa on muuten kannessa toi... Tuossa on Beatles, tota mulla ei ole, mutta toi Pink Floydi mulla on. Pink Floydi voidaan tsekata. Tuossa on muuten semmonen levy, David Bowie, mikä mulla on ollut nuorena jo, ostin Suomesta ton levy, mutta ei mulla enää sitä oo. Siinä on 2 hintaa. Toinen on 20 dollaria ja toinen on 10. Et kyllä se varmaan siinä 10. Niin ei, mulla oli toi alkuperäinen vuodelta 73 painos ja toi on painettu uudestaan. 78, niin se on halvempi, mutta se alkuperäinen, mikä mä ostin Suomessa 73 vuodelta, niin se olisi nyt 20 dollaria tossa arvo. Mutta eihän sitä nyt enää ole, kun mä menin ja annoin silloin kaikki ne, kaikki levyt pois. Tossa on muuten Beatles. En tiedä, ei tästä nyt. Täytyy katsoa, mitä se tosiaan se Butcher-albumi, minkä arvonen se on. Beatles, niillähän oli niin paljon näitä. Tässä ei varmaan ole kuvaakaan siitä. Joo, tässä on mielenkiintoista tutkimista näistä. Nämä levythän, milloin se oli 30-luvulla, tuli vissiin ensimmäiset savikiekot. Ja se oli se RCA Victory ja sitten tuli se Columbia. Ja sitten siitä se lähti. Sitten se Vinyl-levy otti sen savikiekot, mitkä tehtiin semmoisesta seläkiostakin, niin kuin vahasta enempi. Ja toisen maailmansodan aikaa siitä oli puutetta, niin ne, oliko se sitten Columbia keksi, että ruvetaan painaa levyjä vinyylille.
Ja sitten ne vielä kilpaili siitä, että 7 tuuman niistä pienistä levyistä ja sitten näistä isoista, mutta sitten tämä kuitenkin tämä isompi koko voitti. Että tämä 33 ja 12 tuumanen, niin 33 nopeudella se tuli sitten voittajaksi. Joo, tässä on paljon, mulle ei saatu ole yhtään piilossilevyä, mutta täällä on varmaan monia muita, mitä mulla on, että voi katsoa, että minkä arvoisia ne on. Joo, tää on todella hyvä kirja. Täältä löytyy kaikki tämmöiset. Dave Thompsonin kirjoittama. Täältä löytyy, miten ne on laitettu. Mitä ne kaikki meinaa. Tossa on muuten ne ratings, miten levyt reitataan, että jos näkee esimerkiksi eBayssä, että jos näitä seuraa, näitä Goldmine ratingeja, niin tossa on se mint on semmonen, mikä on just niin kuin se tuli tehtaalta ulos. Near mint, mihin tää kirja perustuu enemmän, niin se on semmosena, kun se tuli tuolta kaupasta, mutta se on jo niin kuin soitettu ehkä. Mutta siinä on kaikki alkuperäiset, mitä sinne kuuluu sisälle ja mukana ja niin lähellä uutta kuin voi olla. Niin sit sitä voidaan. Ja näitä huonompia, näitä ei kannata ollenkaan ostaa, kun ne on yleensä rätiseviä ja niissä on jo naarmuja niin paljon, että kannattaa pysyä näissä ihan täällä 3. Jotkuhan on varovaisia tossa, että ne ei pistä tuota niermin, ne menee tähän tohon seuraavaan alespain, että varmuus syystä, ettei sitten tule pettymyksiä, jos tilaa tai ostaa. Joo, ja mint niitä on hyvin harva, jos se ei ole ihan täysin uusi, joka on just tullut tehtaalta. Ne on tämmösiä. Rolling Stones täällä oli. Tossa on muuten se, kun mä äsken puhuin siitä Beatles, siitä Butcher-albumista, niin se on tossa noin. Niillä on tommoset valkoiset niin kuin leikkaajan takit, ja ne on noi päät on irti noilta nukeilta, ja siellä on jotain lihanpalaa sisäosia ton olkapäällä, ja tossa on yksi nukke ilman päätä, ja näitä pääsi myyntiin silloin jonkun verran näitä albumeita. Tossa on, että kallein mitä tästä on maksettu. Mint condition tästä on maksettu $31,510. Silloin kun se on ollut avaamaton kopio, mitä ei ole vielä avattu. Niin kallein mitä on myyty 31,000. Että kyllä näillä levyillä tulee oleen arvoja. Ja nämä levythän on vinyylihän on ainut, joka on nostanut myyntiä. Et CD tuli 80, ne on mennyt sen jälkeen, että mutta nämä vinyyli vaan pitää pintansa ja se nostaa myyntiä vaan siinä, missä CD:t on jo hävinnyt ja DVD:tkin on varmaan kohta hävinnyt, kun tulee semmosia muotoja, että voi vaan suoraan ladata niitä tikuille ja muita muotoja, mutta nämä vaan pitää, nämä LP:t pitää. Et joo, ei tässä nyt sen ihmeellisempää tästä ole. Täytyy tosiaan tutkia näitä mun parempia albumeita, esimerkiksi mitä toi Pink Floydin arvo on. Se on varmaan yli 10. Joo, tämmönen kirja. Siinä on melkein 700 sivua. No, nyt mä rupeen tässä tekemään kahvia ja sitten mun pitää lähteä tosiaan sitä työjuttua kattoon. Et ei tässä nyt sen ihmeellisempää tosta kirjasta, mut. Eikä tää maksanutkaan. Tää oli vissiin $18,5 eikä ollut ilmanen postimaksu. Et ei ollut mikään hirveän kallis. Siinä on tosiaan paljon tietoa noista levyistä, että jos sattuu, että näkee, niin voi äkkiä tsekata siitä. Joo, mutta nyt kahvinkeitto.